hyvin monta kertaa ollaankin oltu täällä messuilla ja ollaan ensi vuonnakin messuilla, mutta kerrotaan siitä vähän myöhemmin. Mun juontajakumppani on Noora Haatainen, joka on liiketoimintapäällikkö täällä messuilla, vastaa muun muassa näistä messuista. Ja ensi vuonna sitten ihan uudesta messusta, joka on ammattilaisille suunnattu, joka on Taste Pro-messu. Eli voit kohta vähän ehkä kertoa siitä lisää. Mä olen 5 tähden päätoimittaja Eero-Pekka Rislakki ja sitten toimituspäällikkö Heikki Kähkönen on täällä, toimii jonkinnäköisenä studio-ohjaajana, eikä vaan jonkinnäköisenä. Ja kerrotaan vähän alkuun, että tänä vuonna äänestyskutsuja lähti valtakunnallisesti noin 1800. Vastaajia oli ennätysmäärä 500, joka tarkoittaa myös jännittävää hajontaa äänissä. Kaiken kaikkiaan 390 ravintolaa sai ääni. Mutta nyt pitää muistaa, että sijat 4 ja 5, joka äänestäjä, kun äänestää 5 ravintolaa, niin siellä on hyvin niin kuin luovia, hyvin henkilökohtaisia asioita, kuten sanotaan, että vaikka joku mustamakkara kioski nousee esille, mutta eihän siellä tietysti tämän tyyppisessä äänestyksessä ole sijoitusmahdollisuutta. Nyt voisit Noora vähän kertoa niin gastrosta, että mikä meininki, mikä maa ja valaise vähän myöskin sitten ensi vuoden ammattilaismessuja Taste Pro. Hei, ilman muuta. Kiitos Eeris. Hei, siis upeeta nähdä teidät kaikki täällä. Täällä on niinku lukuisin määrin olette saapunut paikalle ja kun kysytte, että mikä fiilis messuista, mä toivon, että te sanotte sen, mutta en laita teitä huutaa, että mutta jos katsotaan miten meillä on kävijöitä tullut tänne tapahtumaan, kuin upeasti meillä on täällä lähes 200 näyttelijäsettä ja paikan päällä, niin sanoisin, että oikein hyvin on mennyt. Ja tietysti tämä on tärkeää teille ja toimialalle sekä tietysti tulevaisuuden tekijöille eli opiskelijoille kohdata täällä, tehdä kauppaa, tehdä verkostoitua ja saada sitten niin kuin yhdessä toimialan kanssa koko ala noususuunnalle. Et toivotaan vahvasti, että ihmiset löytää taas ravintoloihin ja käyttää rahaa näihin palveluihin. Mutta fiilis on siis hyvä, mukana on upeasti yrityksiä täällä ja hienoa, että olette kaikki saapunut paikalle. Ja mulla on ilo ilmoittaa, mistä vähän viitattiinkin tuohon ensi vuodelle. Eli ensi vuoden huhtikuussa tullaan järjestämään Taste Pro-tapahtuma. Eli jatkossa aina Gastro joka toinen vuosi ja Taste Pro joka toinen vuosi tähän samaan ajankohtaan täällä Helsingin messukeskuksessa. Ja ilo ilmoittaa, että sielläkin tullaan jakamaan 50 parasta ravintolaa. Eli Taste Pro kokoo teidät kaikki yhteen tänne, niin laittakaa kalentereihin 6-7.4. Eli huhtikuussa poikkeuksellisesti, koska pääsiäinen on vähän jännässä kohtaa ensi vuonna, niin silloin taas kohdataan täällä ja kuullaan myös lisää, että mitkä on 50 parasta ravintolaa. Ja mä olin siis Noora Haatainen ja toimin liiketoimintapäällikkönä täällä Helsingin messukeskuksessa ja vastaan meidän Horekalan tapahtumista. Tämän tilaisuuden jälkeen, jos teillä on jotain kehitysajatuksia tai mitä tahansa, niin aina saa tulla Nykäsen hihasta. Mielelläni kuulen, juttelen lisää teidän kanssanne. Sen lisäksi vastaan myös vähän muista alojen tapahtumista, kuten vaikka matkamessuista. Mut hei, lämpimästi tervetuloa munkin puolesta ja ensi vuonna lämpimästi tervetuloa sen Taste Prohon, mutta eiköhän pistetä homma käyntiin. Tietysti meillä on yhteistyökumppaneita muitakin täällä kuin Messukeskus, eli on Kvando pöytävarausjärjestelmä ja Vihuri Metratukku. Ja tietysti on niin kuin kiitettävä siitä, että tällaisiakin aikoina yhteistyökumppaneita löytyy, koska muutoinhan tämän tyyppistä niin sanottua kulttuurityötä ei pystyisi tekemään. Mä luulen, että tässä vaiheessa voisi olla Vihuri Metrotukun esittäytyminen digitaalisesti. No, ainakin vähän parempi kuin Bounty Patrol. Mikä on sun hot take? Ravintola on ihmiskunnan paras keksintö. Siis parempi kuin tuli ja pyörä tai turvavyö tai Bounty Patukka. Ainakin vähän parempi kuin Bounty Patrol.
mun mielestä ei ole mitään järkeä vaan siinä, että me kaikki kulutettaisiin hirveästi aikaa siihen, että me käydään ruokakaupassa, hankitaan raaka-aineita, varastoidaan niitä kotiin, käytetään iso määrä siitä aikaa siihen, että prosessoidaan niitä ja sen jälkeen ehkä tarjotaan niitä itsemme ja mahdollisesti vielä jollekin toiselle. Varsinkin kun meillä on kuitenkin Suomi täys rautaisia, intohimoisia ravintola-ammattilaisia, jotka me tehdään tätä teet varten työksä. Kyllä, just näin, ja saadaan vielä siitä työvaativuuteen nähden niin ihan ok liksaa. Jonkunnäköinen korvaus ainakin. Hei, kommentoi, mikä on sun mielestä ihmiskunnan toiseksi paras keksintö ravintola-alan jälkeen? No niin. Tähän väliin mä muistutan siitä, että kun tilaisuus on päättymässä, älkää liuotko mihinkään, vaan otetaan historiallinen yhteiskuva. Ajatelkaa jälkipolvia. Tämä on todella tärkeää saada yhteiskuva tämän tyyppisistä tilaisuuksista. Niitä ei muuten synny eikä muuten tallenneta, että kuka kukin on ja missä oltiin. Mulla on ollut aina tapana tehdä jonkinnäköinen analyysi siitä, mitä on menossa. Ja mä keskityn nyt vaan yhteen pointtiin. Presidentille on annettu sitten niin kuin lupa 3 pointtiin, mutta mä luulen, että tämä riittää tällä hetkellä. Kysymyksessä on ilmiö, joka on näkynyt ihan alusta lähtien. Se on näkynyt listalla ja kysymyksessä on bistroutuminen ja bistronomia. Se on ollut 2000-luvulla kaikkein näkyvin ja kasvavin ilmiö ravintolakentällä ja muokannut syömisen kulttuuria ja nostanut erityisesti kokkien profiilia. Ja se on siis näkynyt ihan alusta lähtien tällä listalla. Nykykaltainen bistro rantautui Turun kautta Suomeen 2000-luvun alussa. Tukholman vaikutus oli siinä mukana tietenkin. Ja bistro tarjosi tämmöisen niin rennon vaihtoehdon fine diningille. Ja että on matala kynnys, hyvää ruokaa, kohtuullinen hinta ja erittäin mutkaton tunnelma. Alkuperäinen bistro oli kuitenkin Ranskassa, niin se oli työväestön ravintola, jossa oli yksinkertaista, arkisen yksinkertaista ruokaa ja nopea ja edullinen systeemi. Mutta kun tämä kokkivetoisuus, eli kokit, jotka on ollut tähtipaikoissa, opissa ja niin edelleen, niin se kokkivetoisuus tarkoitti sitä, että tämä bistronomia-ilmiö, siihen tuli mukaan niin tekninen kunnianhimo, sesonkiajattelu, kaikennäköinen innovatiivisuus, kokeilullisuus, maistelumenut. Ja tämä kaikki nosti tasoa ihan älyttömästi, mutta myös hintaa. Eli se alkoi muistuttaa pikkuhiljaa fine diningia, mutta ilman fine diningin koreografiaa. Mä yritän löytää mun järjen juoksu. Jaha. No joka tapauksessa sitten sen jälkeen kehitys kehittyy, niin kuin pitääkin, ja bistrosta on muotoutunut ihan järjettömän monialainen ja laajainen ilmiö, että on syntynyt monenlaisia niin kuin alalajeja. On se sitten pohjoismainen bistro tai brutaali bistro tai bistro brasserie-tyyppinen homma tai neobistro. Lopputon määrä erilaisia alalajeja ja samalla pitää kysyä, että mihin tämä nyt sitten tämä bistro oikeastaan meni. Ja se, miksi mä nyt niin kysyn tätä asiaa, on se, että se lähti alun perin työläisten paikasta ja Suomessa se lähti keskiluokan ruokkimisesta, sanotaanko näin. Niin nyt kun me ollaan tultu tilanteeseen, jossa me ollaan nähty,
että mitä Ukrainan sota aiheutti, syntyi inflaatio, joka tarkoitti käytännössä sitä, että raaka-aineiden hinnat ja monet muut tekijät ja hinnat nousi, jolloin on alettu kipuilla asiakkaiden ja kuluttajien kanssa, että hetkinen, kuluttaja käyttäytyy väärin. Se ei käykään enää niin usein ravintolassa. No nyt se, mitä Hormusinsalmessa tapahtuu, ja eilen tuli uutisia, että sitä jopa miinotetaan, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että öljykuljetukset loppuu kokonaan. Me ollaan taas tilanteessa, jossa alan täytyy ymmärtää vastata reaalitilanteeseen, ei siihen, mitä kokkivetoisuus tarkoittaa, suurta kunnianhimoa, ihan mitä tahansa tämmöistä, vaan että mitä asiakas tällä hetkellä tarvitsee. Jos kysytään asiakkaalta hetken kuluttua uudestaan, kun inflaatio on lähtenyt käyntiin, että kenellä on varaa käydä, jos nykytoiminta jatkuu ja hintataso nousee. Tämä on erittäin iso kysymys. Ja jos te ratkaisitte sen, niin mikään ei estä sitä, että bistro kaikkine alakategorioineen on menestystarina vielä ensi vuosikymmenelläkin. Toivottavasti tämä ei ollut masentavaa, vaan tämä oli sitä, miltä maailma nyt näyttää. No niin. Nyt voitaisiin Noora mennä eteenpäin, eli jos saatat kopin varsinaisesta Suomen 50 parasta ravintolaa listan käynnistyksestä, ruvetaan julkistamaan, jolloin otapa tästä heti kopin. Ota heti kopin. Hei, ilo nähdä, että nyt olette kaikki täällä. Ollaan kuultu alustusta, kuultu lisää niin kuin listasta, niin nyt päästään sukeltaa suoraan sitten, mitkä ovat Suomen 50 parasta ravintolaa listaan ja kategoriavoittajiin. Me aloitetaan tällä kertaa palkitsemalla ensimmäisellä vuoden tulokas. Ja itse asiassa pyydän lavalle astumaan pöytävarausjärjestelmää Guandoon myyntijohtajan Joseph Miettisen. Toivottavasti meni kohdilleen. Hei, tervetuloa Joe. Mahtavaa, kun olet täällä näin. No niin. Joo, se oli hyvä ja Tosi ihan vain. liki. Niin kerros nyt vähän niin kuin Guandoon kuulumisia. Eli pöytävaraussysteemeissähän on kuitenkin aina, niin kuin siellä on kisa, niin kuin pitääkin olla, niin sulla on nyt tilaisuus vääntää tälle porukalle, että miksi Guando on nyt niin kuin Guando? Miksi se on nyt paras? No joo, meillä siis on, kiitos kysymästä, meillä menee ihan kivasti. Toki Guandohan on sidonnainen siihen, että miten ihmiset syö ulkona niin kuin muissakin ravintoloissa. Mutta viime vuosi on ollut kiva ja tullut uusia ravintoloita, tullut paljon vanhoja ravintoloita kilpailun kautta nimenomaan. Mutta se on hyvä, kilpailu parantaa mun mielestä kaikkia niin kuin itse tuotetta ja tekemistä. Mutta tässä on painettu kaikkien asioiden kanssa. Esimerkiksi kiinnostavampia on, että miten AI tulee vaikuttaa tavallaan varausjärjestelmiin ja tavallaan miten sitä pystytään sitten valjastamaan käyttöön nykyään puheenaiheena. Nyt on ollut tosi kiva huomata, että tammi- ja helmikuussa esimerkiksi varausmäärät on ollut aika hyviä yllättävästi verrattuna niin kuin sitten yleensä koettu, että tammi- ja helmikuun vähän sellaisia hiljaisempia kuukausia ollut, niin ainakin Helsingissä ja muutamassa isossa kaupungissa niin on nähty kivaa vilkettä. Kävin itse asiassa helmikuussa Jasonissa syömässä ja oli täynnä ihan iltapäivällä koko paikka, mutta se on toisaalta Jason nimi, ei mikään ihme siitä, mutta joo, kivasti menee. Kiitos kysymästä. Sitten anna palaa. Niin, okei, aina mulla oli tää tehtävä. Eli julkaistettaisiin paras tulokas tälle vuodelle. Ja se on, tähän sydämen tykytykset.
Esmes, Helsinki. Ja Esmes on siellä 50. Mahtava avaus. Iso tiski avokeittiöön. Mun piti lukea pätkä siitä, että miten äänestäjät on kuvaillut tätä teidän meininkiä. Mutta sanoisiko nyt näin, että paras tulokas, ei tähän muuta sanottu, kun summataan, että ihan helvetin hyvä. Se oli hyvin sanottu. Hyvä. Sitten kuvauksia. Niin vaan. Hyvä. Ja hei, paljon onnea. Nyt on saatu äänestys käyntiin, eli Esmes äänestettiin Suomen 50 parasta ravintolaa listalle sijalle 50 ja aivan mahtavaa. Ja mä oon jatkosta sportinvartijana, eli tuolta sisään, täältä ulos ja paljon onnea Esmes. Ole hyvä ja jatka. Mä jatkan. Hei, sitten oltaisikin jo numerossa 49, joka on The Bull and the Firm, Helsinki. Täällä kuvataan rentoa palvelua, innovatiivista ruokaa pilkes silmäkulmassa, mukavan kasuaalimeno sekä todella hyvät cocktailit ja kivat viinit. Mieletön tunnelma ja rennon osaava palvelu yhdistettynä hyviin makuihin. The Bull and the Firm, paljon onnea. Kiitos. Donin piti pitää puheen, mutta mä en joudu tänne yksin. Kiitos kaikille äänestäjille ja tervetuloa Flemarille. Hyvä, paljon onnea. Kiitos. No niin, jatketaan. Numerolla 48, Goose Pasta Bar. Hyvän mielen tortteliravintola osoittaa sellaista teknistä taitoa, rohkeita makuja ja tasalaatuisuutta, jotka muokkaavat käsitystä rennosta ruokailusta. Leikkisä luovuus ja energinen tunnelma vetoavat sekä alan ammattilaisiin että tavallisiin ruokailijoihin. Paljon onnea. Kiitos kaikille äänestäjille. Kiitos meidän tiimille Erkin kadulla. Kiitos Mikolle ja tervetuloa Pastalle. Kiitoksia. Sitten oltaisikin jo sijalla 47, joka on Pintero Vantaa. Katsomatte tulemaan. Eli täällä kuvataan Tikkurilan väripilkku, ihana ja ylpeästi vantaalainen ravintola uskaltaa tehdä kaupungissaan poikkeavaa konseptia. Tiimin muuntautumis- ja reagointikyky on ilmiömäinen, loppuun asti hiottu kokonaisuus ja verraton hintalaatusuhde. Ja ensimmäistä kertaa listalla. Onneksi olkoon teille. Kiitos paljon ja häkeltyneenä täällä tästä kunnianosoituksesta ja ensinnäkin suuret kiitokset meidän koko henkilökunnalle siitä kunnianhimosta ja rautasesta ammattiosaamisesta, mitä siellä joka päivä tehdään ja suoritetaan. Kiitos kaikille vieraille, jotka on 3,5 vuoden ajan tullut meidän ovesta sisään ja sitten kiitos kaikille teille äänestäneille. Ja tää on meidän mielestä ihan helvetin kova juttu, että meillä on eka kertaa vantaalainen ravintola tällä listalla ja ollaan siitä tosi ylpeitä. Kiitos. Hyvät pienet sille. Lähijuna vie, lähijuna tuo. Just näin. Sijalla 46 Tampereelta ravinteli Hover. Ontevilta tinkimätöntä työtä vuodesta toiseen. Suomen paras pihviravintola ja bistro, jossa on viimeisen päälle ammattitaidolla valmistettua premium-lihaa sekä kansainvälistä ilmapiiriä huokuva miljö. Asia on pihvi. Kun veljekset laittaa, niin ruoka maittaa. Ne on töissä. No niin, mennään eteenpäin. Mennään eteenpäin. Sitten päästään sijalle 45 ja täällä on Vinossa Turku. Raketin lailla. Mahtavaa. Täytyy tässä kohtaa sanoa, että mä itsekin Turusta, huikeeta syntyperäinen turkulainen. Mutta siis Raketin lailla Turun kärkeen noussut Vinossa pitää sinusta huolta kuin rakkaasta ystävästä. Viikoittain vaihtuvalla listalla ei ole huteja. Viineen tuntemus ja valikoiva ovat vaikuttavia. Vieraan varaisuus, hyvä tunnelma, erinomainen palvelu ja musiikki kruunaavat loput. Paljon onnea! Kiitos kaikille meitä äänestäneille ja meillä kylässä käyneille. Pääasia, että jengi viihtyy ja me yritetään tehdä parhaamme, että siinä onnistutaan. Kiitoksia.
Pysytään Turussa. Siellä 44 Gustavo. Ruoka ja palvelut ovat molemmat omaa luokkaansa. On ihana astua ravintolaan, jossa Välimeren maistaa ja tuntee jo pöytävarausta tehdessä. Hyvä hintalaatuisuuden ja todella osaava henkilökunta. Yksinkertaista, mutta niin taivaallista. Kiitos kaikille äänestäneille ja tää on suuri kunnia olla taas mukana tässä joukossa. Ei muuta kuin tervetuloa Auran rannoille takaisin. Kiitos. Sitten päästäisiinkin sijalle 43, joka on Musta lammas, Kuopio. Musta lammas tekee upean paluun Suomen 50 parasta listalle 18 vuoden jälkeen. Tästä varmaan päästä kertomaan lisää, mutta huikea suoritus. Kausittain vaihtuva elämysmenu ei petä koskaan ja viiniparitukset ovat onnistuneita. Pisteet itse kehitetylle alkoholittomille juomille. Kaiken kruunaa asiantunteva ja lämminhenkinen palvelu. Paljon onnea. No niin, kiitos paljon. Tosi mukava tunnustus. Kiva olla täällä. Lämmittää kovasti. Ja ennen kaikkea kiitos myös meidän omalle henkilökunnalle, että tänään oli kova työpäivä. Sinne jäi sitten suurin osa vielä töihin, mutta ei minun puolesta muuta kuin tervetuloa vaan katsomaan, että minkälaiset meiningit löytyy Kuopiosta. Kiitos. No niin, hyvä. Tästä suoraan olkaa vielä huomenna kasvavessa, mutta sen jälkeen Kuopioon sitten suuntaus. Paljon onnea. Siirrytään Tampereelle. Siellä 42 Apaja. Ainutlaatuinen piiloravintola vanhassa piharakennuksessa, jonne on luotu lämmin ja intiimi tunnelma. Poikkeuksellista gastronomiaa. Mainio yhden menyn paikka, jonka ruoka on rohkeata, laadukasta ja sesongin mukaista. Tampere on kartalla. Jees, ilo ja kunnia olla täällä ja kiitokset kaikille äänestäneille, koko meidän tiimille ja taustavoimille ja kiitos. Kiitos. Sitten oltaisiin sijalla 41 ja se on Laivakoira Helsinki. Katon hetken, tuleeko joku. Ihana ja iloinen korttelibistro. Erityisen onnistuneet pasta-annokset, söpötunnelma sekä lohtua, makua ja mahtavaa palvelua. Plussaa sunnuntain aukiolosta. Eiralaista kodikkuutta ja mutkattomuutta etsivälle mahtava mesta. Hei, paljon onnea! Kiva olla taas listalla. Kiitos kaikille äänestäneille, kiitos henkilökunnalle, kiitos Auralle, kiitos Rikolle, itselleni. Kiitos teille järjestöstä. Kiitos. Pysytään Helsingissä. Sijalla 40 Leino. Tästä ei korttelilistalle enää parane. Ikisuosikki tarjoilee kekseliäistä ruokaa ja huippuunsa mietittyjä makuja tunnelmallisessa ja rennossa ympäristössä. Hintalaatuisuuden on erittäin hyvä. Out of the way, but always on my way. Meillä on myös ulkomaalaisia äänestäjiä. Jees, kiitoksia kaikille äänestäjille. Ei muuta kuin hyvää kevättä kaikille ja nähdään sunnuntaina. Sitten mentäisiinkin jo sijalle 39. Ja sijalla 39 on Le Ankka, Helsinki. Pientuottajia ja upeita makuja sekä visuaalisesti kauniita annoksia. Klassista ranskalaista suomalaisittain. Eteenpäin askel askeleelta on Le Ankan selkeä suunta. Intiimi ja lämmin tunnelma. Palvelu on korkeatasoista ja sydämellistä, kuin olisi illallisjuhlissa ystävän luona. Paljon onnea! Mitäs tässä nyt sanoisin? Oikein paljon kiitoksia. Tällä listalla on kyllä aina ilo olla. Se on suuri kunnia.
kunnia sille, jolle se kuuluu, eli sulle. Kiitos. Kiitos. Listalla on varmasti hyvä olla myös sijoilla 51-100, joka sekin julkaistaan jälleen kerran. Pitää nimittäin muistaa, että Suomessa on yli 14 000 ravintolaa. Eli kun tällä listalla on, niin ollaan todella listalla. Se on crème de la crème. Jatketaan. Ollaan Helsingissä ja numerolla 38 Boulevard Bar et Seafood. Kaupungin paras kalaravintola, parhaat osterit, äyriäiset ja haukikvenellit. Aina tuoretta, aina herkkua. Viinisuositukset osuvat nappiin, hieno konsepti, herkullista ruokaa ja sopivasti asennetta. Ison maailman tyyliä, jota harvoin näkee Suomessa. Kiitos kaikille. Okei, lyhyt ja ytimäkäs. Mutta mahtavaa, paljon onnea. Eli seuraavaan suuntaan. Sitten he oltais sijalla 37. Vieläkin pysytään Helsingissä, eli Boreal. Ja tää on itse asiassa ensimmäistä kertaa listalla. Aika mahtavaa, paljon onnea, saatte kertoa taas mitä olette tehnyt. Mutta ensimmäistä kertaa listalla ja siis uusi lähestymistapa fine diningiin. Kentän uudistaja, yllättäviä makuja ja kaunis punainen lanka läpimenun. Ihan paras mehuparitus. Kaunis ja herkkä sisustus näyttää tekniikoiltaan ja tyylikkyydeltään tulevaisuuden huippuravintolalta. Paljon onnea. No niin, kiitos kaikille. Welcome to the Boreal. And yeah. Kiitos paljon. Iso kiitos. Sitten lähdetään Merenkurkun suuntaan Vaasaan numerolla 36 Frey. Myös uusi tulokas 50 parhaan listalla. Tekniikat ovat maailmanluokkaa ja tekeminen on vain terävöitynyt. Sisustus on poikkeuksellisen raikas. Mihin mä jäin? Paikallisten tuotteiden käyttö on ihastuttavaa. Pääsee maistamaan parasta, mitä Vaasalla ja sen ympäristöllä on tarjota. Maten är i klass, både smak och stil. Tack. Kiitos kaikille, jotka ovat äänestäneet. Kiitos perheenjäsenille, kaikille työntekijöille, kokeille, tarjolle, kaikki. Kiitokset tuonnasti. Mahtavaa ja paljon onnea. Sitten mentäisiin sijalle 35 ja palaamme Helsinkiin, eli Vellamo. Huippumiljö, olohuone meren äärellä. Keittiö panostaa sesonkion kunnioitukseen sekä selkeisiin ja puhtaisiin makuihin. Tarjollaan taiteellisen rennossa ilmapiirissä. Annoksissa on selkeä visio, joka on toteutettu pieteetillä loppuun asti. Palvelu on mutkatonta ja aina asiantuntevaa ja paljon onnea. Joo, kiitos taas täällä. Niin kuin sanottiin, 14 000 ravintolaa ja upeata olla listalla kaikkien paikkojen kanssa, niin se kertoo siitä, että ollaan jotain tehty oikein, mutta erityisen iso kiitos ja kumarus ja kaikki mahdolliset koko henkilökunnalle ja kaikissa paikoissa, niin ne on tehnyt tämän työn. Hyvä, kiitos. Hyvä, iso kiitos. Ollaan Helsingissä, vaikka siellä 34 ollaankin Kosmoksessa. Ikonimen klassikko, konstaalematonta, taivaallista ja ihan oikeaa ruokaa. Tasaisen hyvää ja monipuolista vuodesta toiseen. Tärkeät annokset, kuten korvasieni ja kateenkorva, pysyvät listalla. Ehdoton ravintola, kun haluat esitellä vieraille Suomen gastronomista historiaa. Kiitos. Kiitos äänestäjille. Ja tietenkin kiitos kuuluu koko joukkueelle, henkilökunta. Siellä nytkin painaa vörkkiä, jotta saadaan syötettyä nälkäisiä. Ja sitten tietenkin asiakkaat.
te teette meistä kultaa. Kiitos. 100 vuotta kultaa vai 101? 102. 102. No niin. Sitten siirrytään sijalle 33. Ja siellä 33 on 24 Social Club. Katso, lähteekö jostain liikkeelle. Lähtee liikkeelle mahdollisesti. Lämminhenkinen, rento ja herkullinen kortteliravintolan avaus Kallioon. Hienolta porukalta. Pieni ja kunnianhimoinen keittiö rakentaa kuratoidun makupaletin, jossa Aasia kohtaa pohjoisen ja harmonia on valmis. Huolella valitut suositusjuomat ja maailmanluokan koktailit. Paljon onnea! Kiitos, mä yhtään ehtinyt kuulla, että mitä sanoit tuosta esittelytekstistä. Ja toiminut jälkikäteen, mutta oli huikea. Voin sanoa myöskin, että Kalliossa pitkä asuneena, niin se on kyllä upea paikka varmasti pitää ravintolaa ja skenehän on siellä kehittynyt. Kiitos. Mä haluan myös tietenkin kiittää Kimi ja Kentsua, jotka molemmat viilettää tuolla maailmalla jossain Rovaniemen ja Englannin välissä. Ja tietysti kiitos kaikille teille. Tulkaa käymään, jos haluatte tänään tulla moikkaamaan, niin mut löytää tuolta Tulopossin pisteeltä. Ja tulkaa maistaa holittomia koktaileja. Kiitos. Pysytään Helsingissä, siellä 32 Muru. Paras paikka treffi illalliselle. Todellista fine dining lohturuokaa ja viiniparitukset ovat täydellisiä. Laadukkaat raaka-aineet ja fantastiset maut. Suomen paras viinilista. Miljö on tyylikkään bistromainen ja tunnelma sopivan rento. Hyvä fiilis ei ole sattuma, vaan Murun lupaus. Noniin. Tämä onkin sitten ensimmäinen kerta, kun Murun historiassa kukaan ei ole paikalla. Okei. Ne on kuitenkin ollut jo toistakymmentä kertaa vähintään listalla. Noniin, ehkä he on jäänyt tonne jonnekin messuhulinaan. Meillä on huikeasti mukana tuolla osastoja, niin sitten jos pääsevät, mutta jälkikäteen toimitamme heille. Sitten päästään siirtyä sijalle 31. Ollaan vieläkin Helsingissä. Ravintola 305. Tulee tuttuja kasvoja mahdollisesti, eli Eloisa Bistro, jossa ruoka ja juoma osuvat saumattomasti yhteen. Vahvaa sesonkitekemistä ja raaka-aineita käsitellään kunnioittaen. Kekseliät moktailit. Sali on tunnelmallinen ja rennon kotoisa. Lämminhenkinen palvelu, pieni, mutta vaikuttava elämys. Paljon onnea! Kiitoksia, iso kiitos ja kunnia taas olla listaltaan aina yhtä juhlaa. Ja niin kuin Dani aikaisemmin sanoi, niin meidän henkilökuntaa me halutaan aina isosti kiittää. Ne on niin kuin meille kultaakin tärkeämpiä, ne tämän kaiken mahdollistaa ja duunaa, niin ei me tehtäisi mitään ilman heitä, joten suuri kiitos. Käykää ravintolaisiin, mistä syökää ulkoa. Kiitos. Just näin. Sijalla 30, pitäisikö sanoa sijalla vai sijalla, Porvoossa Sikapelle. Nyt oli hieman epäselvää, ehtivätkö he tähän kohtaan, tulevat varmaan myöhemmin, eli palataan. No niin, selvä. Huipputason ruokaa, miellyttävä palvelu nopeasti ja upea tila. Innovatiivista ja laadukasta kokkausta usean vuoden ajan. Moni annos on saavuttanut klassikon maineen. Lahtisen tietotaito isojen makujen parissa on loistava tapa johtaa pientä ja intensiivistä ravintolaa Porvoon idyllissä. Kiitos. Meillä tulee nyt kesällä meidän Sikapellellä 4 vuotta täyteen ja sen kunniaksi päästiin takas top 30. Kiitos meidän Henksu, joka näyttää hyvin samalta kuin, niin kiitos Henksu Lahtinen, näyttää hyvin samalta kuin 4 vuotta sitten kun avattiin ja kiitos meidän vieraat. Ja ihanaa, jos Helsingissä on riittänyt vilinää tammi-helmikuussa, meillä on kyllä arki ollut hiljasta kuin himmelissä. Joten mä odotan kovasti, että nähdään taas teitä tänä vuonna. Kiitos ja tervetuloa! Noniin, sitten siirryttäisiin sijalle 29 ja nyt mennään Turkuun.
Ja Turusta siellä 29 Smör. Elämysruokaa Aurojoen rannalla, aikansa seuraava fine dining ravintola. Kekseliät ja maukkaat annokset, erinomainen laatu, rento ja sujuva palvelu sekä loistavat viiniparitukset. Tunnelma on intiimi, hienostunut ja tyylikäs. Nostaa Turun ruokakaupungin imagoa. Paljon onnea. Hei, kiitos. Ja suuri kiitos on kuulutettu asiakkaille ja loistavalle henkilökunnalle. Tänä vuosia 29 tässä on roikuttu listalla aika pitkään. Katsotaan, missä ollaan ensi vuonna. Kiitos. Kiitos. Palataan Helsinkiin, siellä 28, Bisu Bisu Rooftop Restaurant and Bar. Tai niin kuin mä kutsun, Pusu Pusu. Kattojen yllä huikea näköala yli saaristoisen Helsingin. Upea ja herkullinen tulokas, jossa on kaunis ja elegantti sisustus. Erinomainen serviisi, omallekin kukkarolle sopiva. Baari on täydellisen pikkuisen paremmalle afterworkille. Kiitos kaikille äänestäneille ja kiitos kun olette käynyt tuolla Kalasatamassa. Ei ole ehkä ihan jokaisen kotimatkalla tai ihan siellä kotinaapurastossa. Mutta kiitos henkilökunnalle. On hienoa tänä päivänä avaa iso ravintola, mihin löytää näin nopeita tyyppejä töihin. Ei ole ihan itsestäänselvyys. Kiitos kaikille. Sitten siirryttäisiin listalla numerolle 27. Ja Helsingissä ollaan ja tällainen kuin The Grand Bar and Grill Helsinki. Katsotaan, lähteekö käymään The Grand Bar and Grill. Yes, lähtee. Eli kun kaipaa lihaa, The Grand ei petä. Erinomainen tunnelma, palvelu ja ruoka. Liha on voittaja ja se kantaa ylpeydellä paikkansa parrasvaloissa. Oikean vanhan liiton ravintola, parhaat dry-aged-lihat, ihana palvelu, hyvä viinilista ja Goldfishin cocktailit. Onneksi olkoon. Hei, kiitos kaikille paljon vieraille henkilökunnalle. Matelta ja Sylvesteriltä myös terkkoja. Ne on reissaamassa, ei päässyt paikalle valitettavasti, mutta ei siitä muuta. Kiitos paljon. Paljon onnea. Siellä 26 ikisijoittuja Nokka Helsinki. Parhaat raaka-aineet, joiden hankintaketju on kohdillaan. Kalat, juurekset, riista, poro ja sienet. Kaikki käsitellään rakkaudella. Suomalaisen ruoan käyntikortti maailmalle. Saliosaaminen on huippua, rentoa, välitöntä ja samaan aikaan huomioivaa. No niin, paljon onnea heille. Siirrytään hei sitten numerolle sijalle siis 25. Mennään Porvooseen takaisin ja Porvoossa Vår. Huikeaa tekemistä Porvoossa, nyt myös uusin voimin. Omintakeista ruokaa annos annokselta, keskittyy lokaalisuuteen ja kestävään kehitykseen laadusta tinkimättä. Tekemisessä näkyy rakkaus lajiin. Palvelu modernilla tavalla rentoa ja viinit huolella valikoitua. Paljon onnea Vår. Kiitos, kiva olla taas listalla. Kiitos tiimi, kiitos Marjo. Tervetuloa Porvooseen. Puoli tuntia takaisin Helsinkiin. Siellä 24 Bistro Bardo. Ajattoman elegantti ja viihtyisä bistrokulttuurin kirkastaja. Sisustus, ruoka, viini ja palvelu parhaimmillaan, kuin Ranskassa olisi. Erottuu edukseen hallitsemalla perusasiat, tarkka tekniikka, laadukkaat raaka-aineet ja perinteitä kunnioittavat annokset. Olematta vanhahtava. Joulupukin kotipaikkaan Rovaniemelle ja sellainen ravintola kuin Sky Kitchen and View. Eli armotonta menoa pohjoisen parhaista
raaka-aineista. Ruokalista on ylistys Lapin monimuotoiselle luonnolle ja sen raaka-aineille. Lappilaista osaamista keittiössä, salissa ja lautasella. Lumaava maisema. Harvan hotellin ravintolassa pääsee tämän tason tunnelmaan. Paljon onnea! Kiitos paljon ja tää on ihan huikea sijoitus meille ja ihan mahtavaa olla tällä listalla ja edustaa Lappia. Ja kiitos äänestäjät, kiitos henkilökunta. Tää on aivan mahtavaa. Kiitos paljon. Paljon onnea. Kiitos. Kiitos Poro. Sijalla 22 Turussa Mami. Turun ehdoton klassikkoravintola. Pettämätön ruoka ja iloinen tunnelma. Herkullista ja selkeää suomalais-skandinaavista ruokaa rennossa bistrossa. Laaturavintola tarjoilee muun muassa kala-erikoisiltoja. Tyyli, laatu ja aiteus ovat säilyneet vuosikymmenet. Takuuvarma suositus. Kiitos. Niin, kiitetään tässä sit asiakkaat, ketkä mahdollistaa tämän ja sit äänestäjiä, kenen ansiosta me sitten tänne tallustellaan ja sitten vielä työkavereita, kenen kanssa jaksaa aina päivät pitkät. Kiitos. Seuraavaksi kutsummekin lavalle yhteistyökumppanimme Vihuri Metrotukun aluemyyntipäällikkö Sarjanna Neuvosen. Ravintola 0 Helsingistä. Paljon onnea. Thank you very much for this. I mean, it's always a pleasure to be voted amongst peers, and on top of that, just having a project that it's always a bit different and being recognized for that is kind of like an extra layer of happiness to it. So thank you very much for all of you for the voting, and see you at NOLA, and let's keep pushing. So, one moment, so we will get you guys back at the stage. So, the number 21 is Nolla Helsinki also, so congratulations. And I will now read this one in Finnish and then you can continue in English. Mutta hentoa, hyvää ja mutkatonta ruokaa, Helsingin siistein Chef's Table. Aina loistava palvelu, raaka-aineiden hyödyntäminen mahdollisimman tarkasti maustatinkimättä on asia, johon jokaisen ravintolan tulisi pyrkiä. Omistajien tekemä työ ravintola-alan eteen on ainutlaatuista. So, congratulations, and now it's your turn to tell something about. Joo, kiitos uudelleen kaikille äänestäjille, kaikille vieraille, jotka on käynyt meillä syömässä. Joo, kiitos. Hyvä, paljon onnea, tuplavoitteet. Sitten jatketaan numerolla 20. Saadaan tänne uusi ravintola lavalle siis, ei uusi, itse asiassa joo, uusi ravintola listallekin myös, eli Helsingistä ja tämmöinen kuin She. Eli uusi ravintola listalla, nyt itse asiassa mulla on monta ravintolaa, Eeris osaankin kertoa, että onko täällä ollut enemmän uusia kuin ennen, mutta siis uusi ravintola listalla ehdottomasti vuoden mielenkiintoisimpia avauksia, jotain muuta kuin geneeristä fine diningia. Raakakala ei ole koskaan ollut näin seksikästä. Kokkia seuratessa illallinen on kokonaisvaltainen elämys, tunnelmaltaan aito ja japanilainen kokemus keskellä Helsinkiä. Paljon onnea! Yes, kiitos kaikille äänestäjille. Iso kiitos asiakkaille, on ollut huikea vuosi. Kiitos. Pysytään Helsingissä sijalla numero 19, Le Grec.
Autenttinen ruokakokemus, jossa tunnelma, tarinallisuus, intohimo, taito ja palvelu yhdistyvät täydellisesti. Maut vievät kielen mennessään ja mielen kreikkaan. Kaverukset ovat huippuammattilaisia ja omistautuneita täydellä sydämellä oman luomiseen. Koko paketti on kasassa. Ettäs tiedät. Thank you, everybody. I'm so stressed. Thank you for thank you for voting for us, and thank you all the professionals. And it means a lot. We are a family restaurant, and everything like that, it means a lot to us and the staff. So thank you so much, and let's push. Thank you. I can take it. Thank you very much and congratulations. Onneksi olkoon. Hyvä. Hei, sitten oltaisikin numero 18, joka on Helsingistä Kuurna. Ruoka on puhdasta, oivaltavaa ja herkullista. Piirteetillä tehtynä laadukkaista raaka-aineista. Tartar, pippuripihvi, mainiot viinit, miljöö ja miellyttävä henkilökunta. Mukavan hämyinen tila. Laura ja Tom ovat johtaneet Kuurnan klassikkojen tasolle. He tietävät hyvän bistron ainokset. Paljon onnea! Pysytään Helsingissä sijalla 17, Cafe Savoy. Laadukkaan ruoan ja palvelun sekä kauniin tilan kokonaisuus, rento ja sesongit hyvin huomioiva lista. Hienoa ja modernia Savoy-ruokaa ja mainio viinilista. Pikavisiitti Pariisiin ja paras ravintola lounaspalaverin. A busy and beautiful place filled with love and tasty dishes. No niin, mä tuon täältä vastaan teille paljon onnea. Kuka ottaa mikin? No niin. Tänne vaan peremmälle. Ei kai tässä muuta kuin suuri kiitos meidän vieraille, meidän ihanalle tiimille ja etenkin Helenalle. Kiitos. Suuri kiitos ja onnea. Sitten siirryttäisiinkin sijalle 16. Ollaan Helsingissä ja Teller. Viihtyisä paikka arjen yläpuolella, mutta ei liikaa hienostelua. Tunnelmaa ja herkullisia makuja, joita ei ole Suomesta aiemmin saanut. Ja se leipä, miten hyvää. Hyvä on myös palvelu, kokitkin käyvät täällä. Ravintoloitsen vierailut New Yorkissa eivät ole menneet hukkaan. Paljon onnea. Hei, kiitos paljon. Ihana kuulla, että meidän meiningistä tykätään edelleen ja sen totta kai mahdollistaa meidän ihanat omistajat, Lennu ja Teemu sekä meidän ihan timanttinen tiimi. Sitten siirrytäänkin tilanteeseen, kun vielä 15 ravintolaa on jäljellä, niin otetaan tähän väliin ensimmäinen henkilöpalkinto. Ja äänestäjät on nyt saanut 4. kerran ehdottaa, kuka on Suomessa tämän hetken ravintola-alan paras muutoksen tekijä. Edelliset maininnat ja palkinnot on mennyt Kim Mikkolalle, Toni Kostianille ja Kosen Shivanille. Noora, annapas nyt meille tieto, kuka on paras muutoksen tekijä tänä vuonna. Hyvä, mä sain korvanappiini tiedon. Paras muutoksen tekijä tänä vuonna on Lauri Koivuluoto. Ravintola Pakkas Vantaa. Lauri Koivuluoto on ravintola-alan ennakkoluuloton visionääri, joka on tunnettu omintakeisista ideoistaan. Hän haastaa vallitsevat normit ja uudistaa gastronomisia käytäntöjä. Koivuluoto on luonut itsestään toimivan henkilöbrändin, mutta samalla hän korostaa tiimityön merkitystä osana menestystä. Paljon onnea. Kiitos paljon. Aika paljonhan on kiva saada aina suitsutusta vaikka Vantaan Sanomilta tämmönen Vantaan kulttuuripalkinto ja muuta, mutta kyllähän tämmönen, että saa niinku vertaisilta jonkunnäköistä kunniaa, niin kyllähän tää niinku merkkaa kaikista eniten. Ja mikään muutoshan ei nimenomaan tapahdu yksin, niin isoin kiitos tietenkin mun yhtiökumppaneille,
Pinko ainakin on täällä jossain Mirka on levillä vetämässä hirveät kiisseliä tällä hetkellä. Ja ainakin meidän keittiöpäällikkö Satu ja Jesse on täällä, niin kiitos tietenkin myös kollegoille, että mikään muutoshan ei tapahdu yksin, niin olkaa se muutos, minkä haluatte nähdä. Pitäkää itsestänne, mielen ja kehon terveydestä huolta ja hakekaa ne kilsat. Kiitos. Hyvä. Paljon onnea, Laura, oikeasti sanottu. Se olkoon. No niin, eli viimeisiä 15 viedään. Siellä 15 Helsingistä Bonafide. Kiehtova kokemus kerta toisensa jälkeen. Ruoka kunnioittaa luontoa ja raaka-aineita. Juhanin, Eelin ja Ilpon ammattitaito sekä luovuus ovat kadehdittavan korkeatasoista. Viinisuositukset ovat briljantteja. Erinomainen palvelu, lämmin kortteliravintolan tunnelma ja klassikon ainekset. Kiitos kun saadaan olla täällä taas. Mä annan teille mun 5 senttiä. Me tehdään tämmöistä energian välitysbisnestä. Me luodaan itse keskenämme energiaa meidän ravintoloissa ja sitten me vuorovaikutetaan ihmisten kanssa. Ja suurin osa heistä tuo siitä meille kanssa. Ja sitten olisi tosi tärkeää, koska löytyy muutama hassu pahan ilman lintu, energiansyöjä ja golddiggeri. Älkää välittäkö niistä, koska te olette just hyvä. Kiitos kun saadaan olla täällä. Ja kiitos kun olette järjestetään. No niin. Tuleva öljykriisi, energiakriisi on ratkottu. Kiitos Bonafide. No niin. Sitten siirrytään sijalle 14 ja ollaan Helsingissä. Finjävel Salonki. Eli Finjävel Salonki, periksi antamatonta ja elämyksellistä tekemistä suomalaisen gastronomian eteen. Vieraanvaraisuus sekä ammattimainen ja välitön palvelu yhdistyvät huipputason ruokaan. Muistuttaa lapsuudesta tutuilla mauilla. Huumori ja leikkimielisyys tekevät ravintolasta poikkeuksellisen. Paljon onnea! Onneksi olkoon tänne vaan. Yes, hei, hienoa. Kiitos kaikille äänestäjille ja totta kai asiakkaille ja loistavalle henkilökunnalle. Ensimmäisen Finjävelin avauksesta tulee tänä keväänä 10 vuotta. Sen teeman alla mennään tämä vuosi. Pysykää kuulolla. Kiitos. Sijalla 13 Helsingistä Olo. Hiottu kokonaisuus, ruokineen, juominen ja tunnelminen. Menu on hallittu ja yllätyksellinen. Kauden kasvisten ja kalan juhlaa. Kampasimpukka on maineensa veroinen. Aina takuuvarma ja laadukas. Suunnan näyttäjä Suomen gastronomisessa genressä. No, en ajatellut että ollaan tosi hyvin sijoilla, mutta tämähän on hienoa. 13 hyvä numero ja Mark Webber on joskus sanonut, se on entinen formulakuski. On sanonut, että ei hullummi kakkoskuskilta. No niin, paljon onnea. Kiitos kaikille. Superhienoa. Onneksi olkoon, kiitos. Sitten päästäänkin jo numeroon 12. Ollaan Helsingissä. Demo. Suvereenia ruokaa, laadukas viinilista ja erinomainen palvelu. Ruoka on uskomattoman kaunista ja taidokasta, inspiroiva juomavalikoima, rohkeus heittäytyä uuteen paikkaan ja koko luokkaan ansaitsee arvostuksen. Uusi lokaatio on henkeä salpaava, vain taivas on rajana. Paljon onnea. Eli jatketaan eteenpäin. Numerolla 11 Vinkkeli Helsingistä. Pettämätön ja arvansa tunteva klassikko. 4 ruokalajin keittiömestarin meny on herkullinen ja mietitty kokonaisuus. Palvelu on aina loistavaa ja henkilökohtaista. Suomen paras lounas, täydellinen bistro, loistava palvelu, ruokatuote, annoskoot sekä ammattitaito. Voi kiitos näistä sanoista, aina ne lämmittävät mieltä. 10 vuotta tulee tänä vuonna täyteen Vinkkeliä ja 10 vuotta me ollaan lavalta seisty, joka on siis aina huikeaa. Me ollaan päätetty, että ei järjestetä mitään yksiä isoja juhlia, vaan juhlitaan koko vuosi teidän kanssa, eli tulkaahan käymään. Kiitoksia äänestäjille, kiitoksia ystäville ja kiitoksia koko tälle alalle. Kiitos, mahtavaa, kiitos. Kiitos ja paljon onnea. Kiitos.
Sitten mennäänkin jo nyt viimeiseen 10 parhaan joukkoon, eli numerolla 10 on helsinkiläinen ravintola Luovuus kukkii kaauksesta. Valtavan persoonallinen kokonaisuus, kokeilevaa ja yllättävää ruokaa, jossa yhdistellään makuja eri puolilta maailmaa. Hieno viinivalikoima sekä pulloittain että laseittain. Aina iloiseksi tekevä ravintola onnistuu joka kerta niin tunnelman kuin ruuankin puolesta. Paljon onnea! Saadaan teidät vielä lavalle kertomaan. Kiitos kovasti kaikille äänestäjille. Me vähän yllätyttiin tuolla näin korkealla. Kiitos tosi paljon mukavasta yllätyksestä ja kiitos ihanalle henkilökunnalle. Ja nähdään taas herkuttelussa. Kiitos paljon Hanna. Numero 9. Keskelle Mäntymetsää. Rantasalmi Solitari. Solitari tuo paikalliset raaka-aineet uudelle tasolle. Listalla on haukea, rusakkoa, sieniä, marjoja, kaikkea. Erinomaiset kastikkeet kruunaavat annokset. Huikeaa ruokaa upeassa miljöissä Saimaan alueella. Paljon onnea tästä vielä, Mikki. Onneksi olkoon tänne vaan. No niin, äärimmäisen nöyrä. Kiitos kaikille. Henksulle, teille. Mahtava saada näin paljon tukea alasisältä. Ja ajat on ollut vaikeita, niin kuin jos katsoo vähän Suomen ulkopuolelle, sekoilun määrä on aivan järkyttävä. Niin pidetään toistamme huolta ja viedään koko hommaa eteenpäin. Hyvä tulee. Kiitos. Sitten onkin sija 8, jolla on helsinkiläinen ravintola Savoy. Eli Savoy Helsinki sijalla 8. Odotukset ovat korkealla jo ravintolaan mennessä. Tunnelma nousee hissin mukana. Savoy ei petä koskaan. Ruoka, palvelu ja koko atmosfääri. Ilmiömäiset viiniruokayhdistelmät, kohtelias ja arvokkaasti vieraat kohtaava henkilökunta, klassikko, joka aina vain nostaa tasoaan. Paljon onnea! Jes, hei, suuret kiitokset ihan kaikille, varsinkin meidän huikealle tiimille ja niille kaikille parille 10, jotka ei tänne päässyt. Meidän vieraille, äänestäjille, Helenalle totta kai. Ja ihan lämpimät onnittelut kaikille sijoittuneille tänään. Hyvä, paljon kiitoksia ja onneksi olkoon. Ollaan sijalla 7. Helsingissä Alexanderplatz. Aina viimeisen päälle hiottua sesongin mukaista ruokaa, A-luokan asiakaspalvelua ja viinit viimeisen päälle. Erinomainen 3 ruokalajin lounasmenu. Elegantti, mutta rento bistro brasserie, jonka asiakaskunta luo mannermaisen tunnelman. Moderni klassikko. Alright, thank you all for voting for us, for visiting us throughout the year. Despite all the challenges that we are going through, we have just to push it like many others have said, and it's all about the love and passion about the restaurant industry. Essentially, we are having a very simple mission at Alexanderplatz. We just serve good food, serve good beverages, and that makes people happy. Thank you all, and see you next year. Seuraavana vuonna mä lupaan, että mä pidän puheeni suomeksi. Aivan mahtavaa. Siinä on jo syy äänestää sitten. Thank you very much. Sitten siirryttäisiinkin numerolle 6 ja sitten mennään Tampereelle. Eli Tampereelta numerolla 6 sijoittunut Kajo. Innovatiivinen ja leikkisä sekä suomalaista luontoa kunnioittava. Korkeatasoinen tekeminen yhdistyy arvojen mukaisiin raaka-aineisiin, viimeisen päälle viilattuihin makuyhdistelmiin ja huomaavaiseen palveluun.
Kajo on mutkattoman ystävällinen. Palvelu on asiantuntevaa ja viiniosaaminen vankkaa. Paljon onnea. Kiitos, kiitos. Kiitos kaikki äänestäjät. Kiitos kaikki vieraat, jotka meillä on käynyt. Ja kiitos ennen kaikkea se meidän tiimi, joiden kanssa me saadaan tuolla Pellun kanssa ilo ja riemu tehdä siistiä gastronomiaa Tampereella. Olisiko sulle jotain? Siinä tuli varmaan hyvin pitkälti omatkin ajatukset. Että kiitos kaikille äänestäneille ja veikkaan, että me ei Henksu aika helvetin ylpeä tästä sijoituksesta, niin kiitos kaikille. Mahtavaa, onneksi olkoon. Nyt tyhjintä sijoittaa Tampereelle. Paljon onnea. Sitten siirrytään Tampere-Turku-maaottelussa eteenpäin. Siellä 5 Kaskis, Turku. Ravintolassa kohtaavat erinomainen, kekseliäs, puhdas ja kaunis ruoka sekä ylivoimainen palvelu. Kekseliäs ravintola, joka ei ota itseään turhan vakavasti. Erik Mansikka ja tiimi luovat vuodesta toiseen omaperäistä kaunokeittämistä ja uskomattomia elämyksiä. Tunnin juna ei vielä kulje. Siirrytään eteenpäin. On tämän päivän toisen henkilöpalkinnon vuoro kerrotaan kuka on ammattilaisten ammattilainen. Eli ketkä tässä porukassa, ammattilaisporukassa ansaitsee tällaisen huiman huomion. Ja kategorian yhteistyökumppanina on Helsingin messukeskus. Eli tämä on Nooran hommia. Kyllä vain. Eli, miten tämä ammattimaisuus nyt sitten teillä täällä? Nytkin me ollaan ammattimessuilla, niin avaa vähän. Mitä haluat sanoa? Ei ollenkaan pieni kysymys, mihin vastata lyhyesti, mutta koitan vastaa lyhyesti, miten ammattimaisuus näkyy. Ja jotta päästään itse ytimeen, niin mä vastaan tähän suoraan, että miten se näkyy esimerkiksi täällä meillä gastromessuilla. Me halutaan tehdä tätä ja tehdään yhdessä toimialan kanssa tätä tapahtumaa. Eli meillä on ihan toimialan yrityksestä koottu kehitysryhmä, kenen kanssa mietitään, katsotaan tulevaan ja mietitään, mitä aiheita täällä tapahtumassa käsitellään. Sen lisäksi totta kai kuullaan palautteita teiltä kävijöiltä, yrityksiltä, miten voidaan kehittää ja miten voidaan olla mukana rakentamassa tulevaisuuden ravintola- tai horeca-alaa, jos mennään, niin kuin, ei käytä termiä ravintola-ala. Eli ammattimaisuus näkyy meillä niin kuin meidän tapahtumissa tekemisessä siinä, että me tehdään aina yhdessä toimialan ja asiakkaiden kanssa ja halutaan nostaa se asiakas keskiöön, koska ilman teitä niin me ei oikeasti tiedettäisi, mitä me tehdään. Että totta kai me tarvitaan teidät tänne lähelle, jotta tehdään sellainen tapahtuma, mikä oikeasti tukee sitä toimialaa ja katsoo sinne tulevaan. Niin taisi ehkä tämmöinen tiivis vastaus tähän, että miten se näkyy täällä meillä gastromessuilla. Lyhyt oppimäärä. No niin. Nyt sitten voitkin kertoa, kenetkä ala on äänestänyt ammattilaisten ammattilaiseksi. Eli ammattilaisten ammattilaiseksi ala on äänestänyt Jari Vesivalo. Ravintola Jason. Katsotaan saadaanko saadaan Jari lavalle. Noniin. Paljon onnea Jari ja sitten ihan helpolla pääsee, eli saat vielä mikinkin itsellesi ja paljon onneksi olkoon. Jaha, no vähän puskista tuli Kiitoksia äänestäjille ja järjestäjille ja niin pääsi pois. Mitä tähän nyt sanois? Mitä vanhemmaksi tulee, niin sen enemmän ymmärtää, miten vähän tästä hommasta tajuaa. Että näinhän se varmaan on. Kiitoksia paljon. Eli tämä on nyt jäänyt tähän vielä. Eli sijalla 4 on Jason vai Jason? Miten sä haluat sen lausuttaa? Ihan miten parhaat tuntuu, Jasoni kuulostaa. No niin. Paljon onnea. Uuden ajan fine diningia, mahtava maistelumenu. Hiotut annokset ovat täynnä makua ja umami-pommeja.
Sipulikeittoa voisi syödä ämpärillisen. Ruoka ja palvelu ovat tikissä, ilmapiiri on loistava ja silmäkulmassa on sopivasti pilkettä. Paljon onnea. Ketä haluaa? No niin. Kiitos kaikille äänestäjille, kaikille kollegoille, kaikille vieraille ja mitäs muuta poliittisesti korrekti tässä kohti kuuluu sanoakaan. Kiitos. Hyvä, paljon onnea. Ja voittaa mikin. Pääsitte poistumaan kunniakin kanssa. Sitten alkaa ollakin jo aika jännät paikat. Mennään sijalle 3. Tuntuu, että tämä aika on mennyt niin nopeasti, että tekisi mieli melkein sanoa, että ei mennä vielä sijalle 3, mutta mennään hei sijalle 3, koska te odotatte ja me kaikki odotamme, että ketä siellä on. Siellä on helsinkiläinen ravintola Grön. Grönistä kerrotaan näin. Paranee vuosi vuodelta. Alusta loppuun hiottu elämys. Vastaanottopalvelu ja rohkeat maut muodostavat kokonaisuuden, jossa jokaisella yksityiskohdalla on tarkoitus. Kokonaisvaltainen taidonnäyte, innovatiivinen edelläkävijä kestävän kehityksen saralla. Paljon onnea, Grön. Kiitos. Kiitos meidän henkilökunnalle ja kaikille äänestäjille ja kaikille niille, jotka on töissä tällä hetkellä misaamassa iltaa varten. Kiitos. Paljon kiitoksia, onneksi olkoon. Tullaan sijalle 2, koska piti sanoa, että siellä 2. Vas. Loistava ja intiimi tunnelma, lempeä palvelu, herkullisen rentoa ruokaa ja huikeat viinit. Vuodesta toiseen pelkkää kultaa. Hinta-laatusuhde on ylittämätön ja instituutioksi muodostunut Vaspas ei vähättele ihmisiä ja makuja. Asiakas kohdataan kuin kotiin menisi. Sulla on puoli tuntia aikaa puhua. Kiitos jälleen kerran. Tää on ihan mieletöntä. Nämä tunnustukset siitä, paras palvelu, paras tunnelma, niin siitä ihan tietenkin mega kiitos koko tiimille, joka on niin tinkimättömästi vetää kovalla meiningillä. Mutta pakko sanoa tuosta tunnelmasta, että siitä me ei voida ottaa kuin kuitenkin pieni osa niin kuin meidän näkökulmasta osaa, koska tehän luotte sen tunnelman, kun te tuutte meille, jolloin kiitos tuhannesti siitä, että te jaksatte fiilistellä meidän kanssa. Kiitos. Aivan kuten viime vuonnakin, niin Vaspas voitti nämä 2 kategoriaa äänestystä, niin paljon onneksi olkoon teille. On enää sitten vuorossa listan 1, mutta tässä vaiheessa mä jo muistutan siitä, että älkää karatko, tulkaa yhteiskuvaan tämän jälkeen. Meillä on niin, jos laitetaan niitä antamuksellista tekemistä vuodesta toiseen, tuntuu siltä kun tätä ei horjuttaisi mikään. Noora. Tämä nyt suurin osa tietää jo, mutta kerro. Mä kerron. Ne, jotka ei tiedä, niin itse asiassa jo 7 kerran peräkkäin Suomen 50 parasta ravintolaa äänestyksen 1 on ravintola Palase Helsingistä. Hei, paljon onnea. Pyritte aina vaan entistä korkeammalle ja ehdottomasti kotimaisen kasvanen ehdoton korkeakoulu. Eli onneksi olkoon Palase. Ja sen lisäksi, kun Palasessa on maan laajimpiin sekä tasokkaimpiin kuuluva viinivalikoima, niin se sai nyt sitten äänestyksessä myös paras viinilista sijoituksen. Onneksi olkoon, onneksi olkoon. Nähtiin vuonna 2024 tässä, kun mä olin, niin mahtavaa nähdä taas teidän. Onneksi olkoon. Ai mulla vai?
Mulla on niin hyvä pitää puheita, niin pidetään aika lyhyenä niin kuin yleensä. Ensinnäkin onnittelut ihan jokaiselle ravintolalle, joka oli listalla, ja myös niille, jotka ei ollut. Mahtavaa työtä tehdään päivittäin suomalaisen ruokakulttuurin eteen, joten onnittelut kaikille. Ja sitten totta kai tiimille, tässä on hyvin pieni osa siitä, mutta ne, jotka tekee päivittäisen kaiken työn, niin ilman heitä ei oltaisi tässä näin, niin kiitos kovasti. Paljon onnea ja iso kiitos. Nyt on hyvä hetki, jos haluaa vielä lavalle kertoa jotain, niin puhua. Thank you ever so much. It's lovely to be up here again. Great work from everyone in the team, especially Olli and Antero, who worked really hard with the wines. So thank you ever so much. Eero and the team have been awesome. Kiitos. Thank you very much. I can take it. Here you are. Hei, niin kuin toi Eeris sanoi, että voitaisiin katsoa, että saataisiin me kaikki tänne vielä, että älkää huvetko minnekään. Eli joo, me sovittiin just Eeron kanssa, että nyt Palasi on tasoissa Che Dominikin kanssa, joka veti aikanaan 7 kertaa putkeen ykköstilan. Että Eero ei pääse vielä hyvin ansaitulle eläkkeelle, vaan sen pitää vielä ottaa ykkössiä. Niin sitten tekee Suomen ennätyksen tässä asiassa. Joo, eli olkaa hyvä, tulkaa tänne lavalle, lavan eteen ja saadaan se yhteiskuva. Se on tärkeä. Jos ei ole kuvaa, niin sitä ei ole tapahtunut. Joo. Eli halutaan sitä miettiä tänne. Tulkaa hei tänne päin, niin mistä suunnasta kuva otetaan? Edestäpäin. Joo, eli kuva otetaan sieltä edestäpäin, tai siis tänne päin katsottuna. Tänne päin. Eli tänne kaikille meillä on lupea lava, ne ketkä ei päässyt lavalle tai haluaa tulla, niin tulkaa tänne päin jotain yhteiskuva. Koska te kerkeette jäädä vielä hyvin gastromessuille, me ollaan 18 asti auki, eli kello 6 tänään ja huomenna. Tää ei satu yhtä. Ei, ja samalla kun te valette tänne lavalle päin, niin mun on pakko mainostaa. Moni nosti henkilöstön tosi tärkeäksi voimavaraksi, millä näitä töitä tehdään. Meillä on huomenna kello 16 puhumassa Sofia T. Uusson, teidän kolleganne, eli ruotsalainen kokki täällä tässä lavalla. Niin tulkaa kuulemaan ei häntä, jos vaan päästä paikan päälle, niin täällä on tilaa. So welcome all here on stage. We will take a picture together. If we don't have the picture, we don't remember what happened, so welcome all here. Okay. Maybe I can come with you guys here. Kaksi pientä ihmistä löytyy heti. Yritetään mahtua kaikki. Tiivistetään tuolta keskeltä. Laura, tuu sieltä eteenpäin. Noin! Tuolla kaikki mahtuu. Täällä on kuvaa ja tämä kuvaa täältä. Noin. Tähän kameraan. Ja nyt kuvataan. Hyviä! Joo! Kaikki syömään! Katsotaan. Näyttöön.
Ja nyt ilo irti! Aika laimee! Pieni! Kerran vielä! Nyt pääsee vuori! Kiitos! Hei, kiitos kaikille ja iso kiitos, että pääsitte paikalle. Paljon onnea tänään mainituille ja ensi vuonna nähdään täällä sitten. Kiitos. Kiitoksia kaikille läsnäolleille, kiitoksia kaikille huikeille ammattilaisille ja kiitoksia kaikille yhteistyökumppaneille ja tapahtuman järjestäjille. Joo. Nähdään taas vuoden kuluttua, kun Suomen 50